Funny car. Funny car ride. Käännös oikealle, eli ratti kääntyy vasemmalle. Suomen talent. Kaivaa käkkänen. Huomaa, hanki lähestyy. Niinkö? Suomen talent. Kujattelua. Missä se käsiä? Ui. Käsiä ruvetaan. Nyt. Väärä suunta. Ei oo huonosta. Katso nyt mihinkä se kääntää. Se kääntää vasemmalle. Kaikki oikealla. Ei tästä päivää. Minuutti 14 meni jo. Kauheeta vekselaa. Ei luis naurattamaan. Ei naurata kun... Mutta onnekas... Käsijarrua ei osu käsi. Hyvä, että Auriksessa on pakki. Suomen talenttikin tarvii. No. Maali, lippu! Se oli kyllä hieno. Se oli hieno. Hyvä, ettei lippu tulos! Ei paha. Ei mä ole. No ajattelepa ite omalle kohdalla. Ajattelepa ihan ite omalle kohdalle. Mikä taas on toi pankki? Sä luulee, että tää on sun mönkkäri. Mihin suuntaan sen käännät? En minäkään. Ohjaus on rikki. Karttori. Niin, taas käännetään vasemmalle ja ratti kääntyy oikealle. Miten tosissaan? Kyllä autolla ajatella niin kauan. Pyöritäänkö samalla pojilta? Panikaari on siis niin hauska, että tätä ei lopeteta sitten tänä viikolla ollenkaan. Tulevan kuukauden YouTube-hitti. Suomen talent. Kaiva YouTubesta Suomen. En työnnä. Ei ollut kuule mielisekään. Tämä on urheilua parhaimmillaan, koska tässä tulee hiki ja kuuma, koska tässä on sykkeet kohdillaan. Maali! Elämäkeppi heittää. Kuulikko? Olen jäänyt nalkkiin panikaariin, josta ei pääse pois. On pyörii pierunaakka. Nyt missä? Oh man. Hukkuvaihteet. Meidän talentilla on tuskahiki ja huotus päällä, koska hän ohjaa autoa ihan miten sattuu. Kattokaa hyvät ihmiset. Maali! Ei se usko. Nyt se jää tuohon. Oliko kivaa? Kuulikko? Mihin oot menossa? En minä tiedä, mutta mä en kuvaa. Kun mä oon töissä, kun pitää mennä köppiin joskus.
oveen homokaappa, kun se oli ihan huurussa tää auto. Se silmälasikki on huurussa, eikä sä näe mitään. Poistat sitten tästä nää äänet. Enkä poista. Volumea sun kohdan. Autolla ajaminen on hauska harrastus, liikuntamuoto. Keutta liikunnan ohjaaja. Onko sä liikunnan? Olen. Mä en mitään teistä semmosen käsijärkään, kun sitten No mä en niin. ikinä. Melkein onnistuu. Tää Steam Windows kyllä nyt. Voisiko tästä aukasta ikkunaa? Ei. Tässä pitää olla lämpärit täysin. Ajattelin, se toimii silleen, että se on ylhäältä alas ihan oikeesti. Ettei ole alhaalta ylös. Okei, let's go. Lehmät. Navetta palaa. Osa mä niitäkin lypsää. Osaakko? Kaiken kesät on lypsää. Nyt alkaa olla ihan kyllä ylipahkala otte. Taleet. Yhdelle kierrokselle on vielä lupa. Ja sit täytyy mennä töihin tai Jani erottaa mut. Kauhea puhata.